Tervehdys! Lähinpäs tekemään pientä tuikkuvideoa. Sain Valostorelta tommosen Light 5 NP800 ja sitten tommosen näpsäkän takavalon. Niin lähdin niitä nyt testaamaan tässä syksyn ensimmäisinä pimeinä iltoina. Niin. Testataan vähän, kuin nämä valot toimii, miten näillä näkee. Ja sitten vähän höpötellään niiden speksit kanssa tossa läpi. Vähän aikaa sitten tosissaan himasta lähdin. Ja oli vielä liki valosaa. Ja aurinko oli just laskemassa, niin pääsi hyvin vielä ajamaan tänne Karjaajoen varteen. Ja täällä on aika sysi pimeetä jo. Ja juu, sit kaikille tiedoksi, että pikkasen kestää toi editointipulla nyt tossa viime retkessä. Eli niitä retkivideoita todellakin on tulossa ja paljon. Eli mähän tein tossa joku viikko takaperin sinne Repoveden kansallispuistoon, sieltä Verlaan ja Verlasta Kouvolaan on se gravel bikepackin retken. Niin, tässä pikkuhiljaa on sen editointi päässyt käyntiin, että sain kaikki tonne Final Cut Proon aikajanalle. Ja siellä on niinku reilu 400 videoklippiä ja 5,5 tuntia matskuun, niin pääsen nyt oikeasti editointipuuhaan niiden kanssa. Mutta tähän väliin siis tämmönen pikkuinen tuikkuvideo. Jatketaan siis aiheen parissa. Niin. Täällä on mukava katsoa, että minkälaisen valokeilan tää NP800 niin tänne pimeeseen mettään heittää. Tää on siinä mielessä ihan älyttömän hyvä lamppu. Valosta löytyy STV ZO, standardin mukainen valokeila. Eli se on hyväksytty tieliikennekäyttöön. Eli siitä on niinku katkaistu se ylävalo, niin se ei häikäise vastaantunut. Huoletta pystyy ajamaan myös tuolla kylillä. Siitä pitää kyllä pitää huolta, kun tuolla kylillä ja kaupungeissa ajelet, että et aja turhan kirkkailla valoilla. Et sieltä kypärästä se valo pois, jos sulla on pyörässä semmonen. Ja suuntaa se joka tapauksessa niin kaupungissa niin alaspäin se valo. Ettei se vahingossakaan häikäise ketään. Ja miedommalla teholla, koska sun ei tarvii nähdä siellä, vaan sut pitää nähdä. Ja toki tähän turvallisuuteen liittyy se, että ota semmoset vaatteet myös kun pimeällä ajelet, että sut nähdään niidenkin puolesta, että heijastimet kuosiin, heijastimet kuntoon. Ja tosiaan, onhan tässä myös arvonnan tynkääkin sitten, mutta mä kerron sen arvonnan sitten tohon videon loppuun, niin pysyt vähän tarakalla loppuun asti. Ei, mutta jää seuraamaan, että kuin nämä valot pörkkii. Joo, toi NP800 on aika näpsäkkä kiinnittää myös tämmöiseen vähän litteempään tankoon, että toi pikakiinnitin antaa hyvin tilaa sille. Ja sen saa aika napakasti kiinni tuohon ohjaustankoon. Siinä on kaikki 800 lumeneen. Tästä NP800 löytyy 3 eri valotehoa. Tuolla miedoimmalla 98 lumenen valoteholla sä ajat 15 tuntia. Ja siitä sitten asteittain tonne kirkkaimpaan valoon, niin se kestää semmoinen 100 minuuttia reippaat. Mutta sitä kirkastahan ei juuri tarvikaan. Niin kuin näette, niin täällä pimeillä teilläkin kun ajelee, niin on vähän överi jopa toi kirkas. Ei tarvii kumminkaan aurinkolasit silmillä ajella. Sitten vähän tosta takavalosta. Se on Light 5 Streak. Sitten löytyy valoteho se 100 lumeneen. Ja siinä on 2 tasaista ja 2 vilkkutoimintoa. Riippuen sillä, että millä valomoodilla sitä pidät, niin se toiminta-aika on 6-20 tuntia. Itse mä tykkään tosta vilkkuvasta valosta, niin sen ainakin huomaa sitten paremmin tuolla tien päällä. Tasaista valoa käytetään silloin, kun otetaan hyviä somekuvia. Riikistäkin löytyy näppärä tommonen pikakiinnike ja sen voi asentaa joko niin kuin vaakaan tai pystyasentoon. Ja sillä ei kun vaivaiset 30 grammaa painoa tuolla. Niin ei ole painolla pilattu toi tuikku. Noin, semmonen lyhykäinen tuikkuvideo tähän väliin. Mä oon tehnyt Valostoren kanssa pitempäänkin useamman vuoden jo yhteistyötä ja on tehnyt lampusta jos toisestakin niille vähän semmoista käyttövideoa ja tuotetestausta. Jos sua kiinnostaa ne, niin
Katohan toi kortti, niin sieltä löydät koko setin niistä. Ja eikä ne lopu siihen. Tässä syksyn mittaan on tulossa aika eeppinen tuikkuvideo, että vertaillaan kaikki noi Lumoniten suurtehovalot. Niin katsotaan minkälaista videonpätkää niistä sitten myöhemmin tänä syksynä tulee. Mutta nyt siihen arvontaan. Eli tehdään tää semmonen pika-arvontana, eli syyskuun loppuun mennessä kommentoi tätä videoa, miksi just sun pitäisi nämä valot itselle saada. Ja parhaimman vastaukseen ja kellä kovemmin runosuoni tykyttää, niin valot lähtee sille kaverille sitten. Ei muuta kuin onnea arvontaa. Mä jatkan nyt niin kotia päin. Kyllä näillä valoilla näkee. Loistavaa syksy sinne ja turvallisia polkuja. Palataan. Se on moro. Pakko vielä semmonen juttu tässä kotimatkalla rupatella, että GoPro ei ole mikään valotehokas masina, niin se ei ihan kerro koko totuutta. Siis oikeesti tällä miedommalla valoteholla näkee täällä pimeällä tiellä ja älyttömän hyvin. Ei mitenkään tarvii noita kirkkaampia valotehoja. Toivottavasti näistä Night Timelapse-kuvista saisi jotain tolkkua siitä, että minkälaisen valokeilun toi masina antaa. Joten näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Se on moro.